Kumpa oisi syntynyt satuun, taruissa toimii lohikäärmeet poikamiesten kattoina. Tapa yksi tulilisko, loppuelo turvattu, mielin määrin nöyrää naista, puoli valtakuntaa ja kunkkuappena on todellisuus paljon kehnompaa. Seiskalehteä tutkittuani ei näy prinsessoja torneissa, hirviöstä puhumattakaan, lienevät menneen ajan sankarit, jakaneet jo maat ja romantiikan tuhonneet. Älä lopeta kuvaan. Don't stop filming, I'm fucking star. YouTube maksaa. No tämmönen kuin intti saatan kurkusalaatille vittuun, se on sivari kiva naupiini. Mitähän tämä testata? Kurkkusalaatin vanha pelko, rauhan miehet hoitavat kotona puutarhaa herran kontatessa mettässä. Tykin ruuan haaveillessa lomaa panosta, sivarit kyntävät vakoa arkenakin. Varmaan useampi suhde intin takia katkeaa, kai sen jätkä ymmärtää, tarvii nainen hoitoa. Jotakin härskiä, kunnolla härskiä. Katsotaanpas löytyykö. En tiedä, menet itse se härski kohta, mutta tää on ihan hauska. Koska niinku kasarin lapsi, niin tee something from the neighborhood. Ghostbusters, niin mennään sillä. Miettiessäni sairauttani. Yritän kuvata sen. There's something from in the neighborhood. Jatkuva hälytystila mielessä. Ilman psykoosiaakin. Hurun seotessa. Polttaa tauti. Aivot loppuun. Näitä pohdin. Kuten Leino Lapin kesää. Röökin rauhoittaessa ja kahvin piristäessä tallaan risaiset paperit taskussani baarista kotiin humalan suojatessa heikkoa mieltä liialliselta pähkäilyltä.